No niin, oikein hyvää huomenta hyvät matkustajat ja oikein lämpimästi tervetuloa tälle ensimmäiselle junamatkalle Oulusta Haaparannalle. Matka-aika meillä on tänään tunti 37 minuuttia ja saapuminen Haaparannalle paikallista aikaa kello 5.45. Minun nimeni on Elsi ja yhdessä kollegani Marin kanssa toimimme tänään tämän junan konduktööreinä. Ja tämähän onkin oikein merkittävä päivä nyt Suomen ja Ruotsin rajan ylittävässä liikenteessä, niin ihan mahtavaa päästä jakamaan tämä matka teidän kanssanne. Junahenkilökunnan puolesta toivotellaan oikein mukavaa matkaa. Ottakaahan rennosti ja nauttikaa pohjoisen kauniista maisemista. Hevosen karkaa, laaha jalkaa, vaan mun sydän laukkaa. Miten se menee, kuka kenetkin valkkaa? Anna aamori, sekoittaa pakkaa. Saata olla, ettei saakaan. Vie pari mun lempari paikkaa. Mä vien sun kuun valon, sydän käpynäni käpere mun kainaloon. Saatilain. Kuinka hiljaisuus toimii niin täysin. Ja sä katot mua suoraan silmiin. Kato maisemiin, Suomi-filmiin. Kesäyö sulla nyt mun uni. Kesäyössä vaheltaa. Lupaus ei mun rinnallain. Talottaa ko mukana. Saatan olla saatilla. Kesäyössä vaheltaa. Lammassaaren pitkospui. Sanottu en saa sanakaan. Saatan olla saatilla. Kesäyös nuoren miehen tunne ryöppyy. Hammehelmaa, tuuli tarttuu. Matka larkkuu, heinäsuussa hymyillen pelloilla. Esi-isä tehnyt jo taikojaa. Aitoi tunteet jaa, mitäs muutenkaan. Mut ois koti kasvatettu tänne kulkemaan. Kerron daamille tarinoita runoja. Vien katto kalliot, peltoja, puroja. Vapaa herrani ei oo kesätöit, niin voin kirmata öit ilman häiriötekijöitä. Keskellä peltoa tai keskellä Suomeen mä käänny ainoastaan mun rakkaani puoleen. Puolen puusta sormuksen ja piipuja, niin kuin mun kaimani öisin mä liikun. Hoillaan laulun kun aina voi laulaa ja onna suku syliin ja suuntelen kaulaa. Ja hyvät matkustajat tiedoksi, tämä asema Tornio Itäinen. Konduktööri. Ja tiedoksi noin 10 minuuttia olemme jääneet aikataulusta jälkeen tuossa ratatöihin liittyviä nopeusrajoituksia oli matkalla ja siitä syystä kuljettiin hetken aikaa alennettua nopeutta. Seuraava asema meillä on sitten Tornio keskusta. Hyvät matkustajat,
Saavumme Haaparantaan. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Bästa passagerare. Vi anländer till Haparanda. Vi tackar alla passagerare. Välkomna åter. Dear passengers, we will arrive in Haparanda. Thank you for traveling with us and welcome aboard again. Kohta puoliin saavumme sitten Ruotsiin. Tosiaan tuo meidän automaattikuulutus tuli aika varhaisessa vaiheessa, koska niin fyysisesti kuin henkisestikin etäisyys Suomesta Ruotsiin on hyvin lyhyt. Kohta puoliin saavumme sitten tuohon Rajajoelle. Sitä ennen ohitamme Tornion kirkon, joka jää kulkusuunnassa oikealle puolelle. Haluamme oikein paljon kiittää matkasta meidän kanssa tällä ensimmäisellä junamatkalla pitkästä aikaa Ruotsin ja Suomen välillä. Tosiaan kohta puoliin ollaan sitten Rajajoella. MI KKO. Oh. Haaparannassa on Haaparannan asemalla on 10 ihmistä. Illuuturoitumisesta.